neljännes välierät siis menossa Suomen Cupissa. Puolivälierät odottaa sitten tuolla heinäkuun alussa, 5.7. pelataan puolivälieräkamppailut. Dennis Antamo pistää homman liikkeelle, KPV:lle jäi teikkauksesta pallo ja siitä peli käyntiin. Buskautta kääntää pallon John Sapulosille. Tarjoilu puuhissa, pikku vinkki kavereille kädellään siitä pallo sinne Buskauttan päähän. Buskautta pääsee puskemaan, mutta ei saa puskettua palloa kohti maalia ja kokenut Buskautta siinä myös itseään pikkuisen sättiin. Patrick Buskautta on urallaan paljon pelannut keskikentän keskustassa ja se hänen ominaisin paikkansa on nukaan pallon keskialuetta kohti Felipe Aspegren. Aspegren 16 kaarelle, Alamy Lymäki laukkuja Lazarifilta, hieno torjunta, upea venytys Sergei Lazarifilta. Ja sen näkee myös Dennis Antamo määrää, hän määrää siitä Ilveksen ensimmäisen kulmapotkun tähän otteluun. Olipa tyylikäs venytys Sergei Lazarifilta tuohon laukaukseen. Aspegren löytää Alamy Lymään, Alamy Lymäki nopea käännös ja haku ala nurkkaa, mutta tyylikäs oli Felipe Aspegren. Aspegren nostolinjan taakse, Haarala liikkuu sinne ja saa pallon jalkaan. Se ei pääse vielä kuitenkaan ajamaan kohti keskustaa. Sen jälkeen syöttöyritys lähtee, Alamy Lymäki ja nyt on peli 1-0. Tätä ei Lazarev enää torju, Ilves johtaa 1-0, kun 15 minuuttia on kellossa ja näin syntyy ottelun avausosuma. Siihen Juusa Ihalainen jalkojaan vähän väliin taisi saada tuohon Haaralan syöttöön ja se sitten KPV:n kannalta epäonnekkaasti kimpoili Alamy Lymään juoksulinjalle ja Alamy Lymäki pääsee siitä niittaamaan. Kyllä siinä Ilveksellä tuuria käy, mutta Alamy Lymäki ei sitä tuuria jätä käyttämättä. Tämän kauden Veikkausliigamaalitili Lauri Alamy Lymäellä on. James Ngor pääsee pelaamaan pallon keskustaan, se tulee Haaralalle saakka, Haaralan laukaus ja osuuko Lazarev käsineen siihen, kyllä osuu ennen päätyviivaa, joten siitä Ilveksen toinen kulmapotku tähän kamppailuun. Haaralan keskitys, Mäenpää puskee ja siitä osuma 2-0. Tämä ei ihan jokapäiväistä herkkua Aapo Mäenpäälle ole, mutta nyt maali syntyy. 25. minuutti, taisi olla vielä 24. minuutti kellossa, kun pallo maaliin päätyi, mutta Aapo Mäenpää on maalin tekijänä ja Ilves johtaa tätä ottelua 2-0. Kyllä se hymyilyttää siellä selkeästi. Aapo Mäenpäätä varmasti tekee hyvää tehdä maali, kun velipoikakin katsomosta löytyy ja kyllä sieltä Niilokin aplodit antoi Aapolle, joka maalin siitä nikkaa 2-0. Aapo Mäenpään edellinen maali virallisissa otteluissa, se on syntynyt kesällä 2015. Silloin pelattiin ykköstä hakanpaita. Näytti siltä, että Biskata hakee oikein kunnon eurogoalia tuosta, mutta ei lähde kuitenkaan laukomaan. Ihalainen. Mäkinen saa tökättyä pallon vielä Kauppilalle. Kauppila jälleen rytmin vaihdossa ja jättää jälkeensä Jussi Mussan, pääsee ajamaan boksiin. Pelaa keskustaa, KPV kaventaa, se on lopulta Muhammed Umar, jonka jalasta pallo omaan verkkoon päätyy, mutta KPV tulee ratinan tulostaululle ja lukemat 2-1. 31. minuutti ja Muhammed Umar oman maalin tekijä, jos suinkin tuon oikein näin. Kohtahan tuo nähdään vielä uudestaan, mutta se siltä näytti, että Muhammed Umarin katkoyrityspallon Ilveksen omaan verkkoon tuosta käänsi. Miika Kauppila on ollut vaarallinen tuolla oikealla laidalla ja jälleen hänen rytminvaihtonsa aiheuttaa huolia Ilvekselle. Tästä tulee pallo keskustaan ja kyllä se on Muhammed Umar, jonka jalasta tuo pallo omaan verkkoon menee. Juuso Liukkonen ei siihen enää koskemaan päässyt kautta mennyt, vaan antoi pallon valua maaliin. Nyt pikkusen harha syöttää Haaralalta, Gomez pääsee ajamaan boksiin. Gomez saa nostettua tuosta vielä pallon ohi Otso Virtasen, mutta myös ohi Ilves maalin. Siinä oli vähän epäselvyyttä nyt Ilves puolustukselta, että kuka pallon ottaa. Ja kun ei kukaan ottanut, niin Vitor Gomez on käyttää tilanteen sitten hyväksi. Aapo Mäenpää yritti suojata palloa Otso Virtaselle, mutta Virtanen tuli ehkä pikkuisen sukat jalassa vastaan. Nyt pääsee Vitor Gomez sitten vasemmalta laidalta ajamaan kohti Ilves-boksia. Vasurille joutuu tuon laukauksen kääntämään ja siihen saa Mäenpää jalkaansa väliin. Evan Miettunen jalkaansa väliin ja KPV saa ottelun ensimmäisen kulmapotkun tästä tilanteesta. KPV selkeästi virtaa sai tuosta tasoa kavennusosumasta.
Ilves siis 2-0 johdossa jo kävi ja nyt lukemat 2-1 tällä hetkellä. Myös puolustavammassa roolissa Perfect Williams menee selkeästi tuonne vasempaan laitaan nyt, joka hänelle ominaisempi paikkaa sitten Santeri Haaralalta. Herra jestas, mikä kuti, mutta rimasta tulee takaisin peliin tuo laukaus. Eikä pääse Ilves kahden maalin johdossa tauolle ainakaan vielä. Tilanne kuitenkin jatkuu. Arifi. Arifi eteenpäin tai oikeastaan taaksepäin Miettuselle ja Miettunen saa Koivilleen siitä vapaa potku Ilvekselle. Oli paha kuti Santeri Haaralalta ja varmasti miettii Santeri Haarala siinä, että lisää mitä on tapahtunut, jos kertovat. Mutta rauha Karolis Svedukasin muistolle. Luonnollisesti Miika Kauppila. Ajaa Ilves boksiin saakka, pelaa keskustaan, pääseekö Kujansalo laukomaan? Kyllä pääsee ja ottaako se osumaan vielä Ilves puolustajista Tatu Miettuseen niin, että KPV kulmapotkun saa. Kyllä, se on KPV:n toinen kulmapotku tässä ottelussa ja kulmat nyt lukemissa 2-2. Eteenpäin, Haarala on vielä syvemmällä laidassa, sinne Mäenpää pallon pelaa Haarala. Haarala pitää pallon itsellään, sitten lähtee laukaus, Lazarev torjuu irtopallon peliin. Perfect Williams, laukaus epäonnistuu ja maalipotku KPV:lle. Nyt hyvä vastahyökkäys Ilvekseltä. Kummallakaan penkillä ei tällä hetkellä näytä siltä, että vaihtoja olisi tulossa KPV:ltä. Lähtee lämmittelemään juuri Parahiksi muutama pelaaja. Kohti kentän päätyä sieltä lähtevät Vegi sekä taitaa olla Joonas Paananen, joka sinne lämmittää Gomezia vauhtiin. Gomez, no, saa alkaa palloon väliin sitten Umarin syöttöön niin, että pallo jää KPV:lle. Kauppila, Kauppila lähtee laukomaan, yli menee kuitenkin reippaasti tuo laukaus. Ratinan korkeushyppy paikalle, pallo päätyy. Ilveksen vaihto, Kalle Kats kentälle ja kentältä tulee sivuun Adam Larsson, joten kyllä tässä nyt jonkinlaista muutosta sitten Ilveksen. Mitä tapahtuu? Lupa annettu, Haarla liikkeelle, kyllä sieltä suora yritys lähtee ja nyt se tippuu riman alle. Oli pahan kaunis vapaapotku Santeri Haaralalta ja lukemat on 3-1. Oli kyllä, oli kauneutta tuossa vaparissa. Taitaa tolpan kautta tippua sitten lopulta Lazarevin taakse tuo vapari, mutta oli mitä hyvänsä, se oli kaunis ja sillä osumalla Ilves johtaa 3-1 tätä kamppailua. Siitä vielä uusinta tähän osumaan. Hieno on kuti ja sieltä tolpan kautta verkkoon tuo vapari päätyy. Lazarev ei siihen ylety. Se on kaunis, kaunis laukaus Santeri Haaralalta ja mies ottaa yleisönsä niin kuin tuollaisen kermaleivoksen jälkeen. Marcus Williams, harhautukset. Sitten putket Aku Ahokankalta, Ahokangas saa sinä. Siitä mennään 11 metriin. Siinä osui Perfect Williamsin kädet myös Ahokankaan kasvoihin, mutta nyt on valmista antamaan tämä luvan. Perfect Williams lähtee liikkeelle. Oikea jalan sijoitusverkkoon. Lukema 4-1 ja tämä peli taitaa sitten olla taputeltu. Näin ainakin uskoisin. 79 minuuttia, Jar Perfect Williams maalin tekijänä. Ja Ilves 4-1 johdossa. Oli se voittaja näistä joukkueista kumpi tahansa, niin vierasottelu on edessä, puoliväli erissä. Se vierasottelu pelataan VJS palloirrotottelu parin voittajaa vastaan. VJS palloirrot vastakkain tänään. Se ottelu on alkanut kello 19, mutta jos joku haluaa jännittää sitä jälkilähetyksenä vastustajan toivossa, niin ei kerrota. Uusitalo. Miettunen katkoo hänen syöttönsä, siitä pallo eteenpäin. Ngor. Uusitalo, Ngor. Ajaa boksiin, Ngor. Pieni on kulmapallo keskustaa, Haarala ei ylety tuohon. Ja siitä ei vielä 5-1 osumaa Ilvekselle. Pallo säilyy kentällä ja Vitor Gomez pääsee siihen. Kujasalo. Pennanen. Haarala, Haarala kohti päättyä, sitten oikea jalan keskitys, hieno jatko tulee sieltä Barredin Bujaralta, mutta siihen ei Tatu Miettunen siihen jatkoon ylety, vaan pallo päätyy maalin potkuksi KPV:lle. Taidokas yritys Barredin Bujaralta. Tässä näin jatkaa pallo takanurkkaan. Se ei onnistunut, eikä Tatu Miettunenkaan tuohon irtopalloon sitten ylettynyt, joten sinne tulee millintarkka syöttö, Mäenpää.
Kääntö siihen 16 Kaarelle. Petteri Pennanen laukaus lähtee ja etunurkasta menee sekuti ohi ja Pennanen joutuu pääkallellaan tilanteesta poistumaan. Mutta tuskin se nyt määräänsä enempää harmittaa, kun joukkue on Suomen Cupin puolivälieriin marssimassa KPV:n kustannuksella. Uusitalon syöttö laitaan, Ahokangas jatkaa vielä eteenpäin, Kauppilaita hän kuitenkaan pääsee, nyt menee Pillikin sitten jo Dennis Antamon suuhun, ne ottelu päättyy lukemiin 4-1, Ilves jatkaa Suomen Cupin puoliväli eriin, KPV:n Cup Taival päättyy tähän ja KPV keskittymään sitten ykköseen ja siihen kuinka selvitä ykkösestä sitten.